Näin meillä puhdistetaan ilmanvaihtokanavat. Asentaja käy venttiilit läpi huone kerrallaan. Tässä varmistetaan, mistä ilma kulkee ja mitkä linjat puhdistetaan. Asentaja purkaa ilmanvaihtokoneen moottorit ja suodattimet pois, jotta saadaan aikaan läpiveto ja putsattua koneen osat. Tässä on kytketty alipainekone. Sen tehtävä on irrottaa hallitusti harjauksessa irtoava pöly ja lika pois ilmanvaihtokanavista. Näihin venttiileihin kertyy kaikennäköistä pölyä ja kärpäsiä ja likaa, ja jokaiseen puhdistukseen kuuluu se, että kaikki venttiilit pestään. Ilmanvaihtokanavien puhdistukseen kuuluu aina myös kanavien mekaaninen harjaus. Vaihtokanavien puhdistukseen kuuluu myös puhallinmoottoreiden puhdistus. Moottori irrotetaan kotelosta ja harjataan jokainen siiven. Ilmanvaihtokanavien harjaukseen käytetään putkistoon sopivia nailonharjoja. Talteenottokennot puhdistetaan pesuaineella ja vedellä. Lopuksi ilmanvaihtokone puhdistetaan ja pölyt pyyhitään.